Heippa kaikki ja tervetuloa uuden videon pariin. Meitsi on Tuure Boelius, sä oot Tuure Boeliuksen kanavalla. Tervetuloa. Tuure Boelius on myös tänään vähän pahoillaan siitä, että ollaan tämän videon kanssa pari päivää myöhässä. Piti tulla perjantai niin kuin ollaan sovittu, mutta nyt on sunnuntai. Sori, tässä on ollut teknistä säätöä. Kukaan ei usko. Mut on ollut oikeesti. Oikeesti on ollut. Mä en ala niitä nyt tässä sen kummemmin alle viivaamaan, mutta ensi viikolla saatte kaksi videoa. Sen verran mä haluan sneak peekata, että ensi viikon perjantai-video on hashtag Tuuremeikkaa videosarjan toinen osa, jossa vieraana on mun luottomeikkaaja Aarni Mikkola. Tänään me ollaan ihan sairaan jännittävän videon parissa. Nimittäin mä aion tällä videolla googlata itseni ja tsekata, että mitä tuolta internetin syövereistä löytyy, kun sinne Tuure Boeliuksen nimeä kirjoitellaan. Tää ei ole ensimmäinen, toinen, ei kolmas, ei neljäs, eikä ehkä kymmeneskään kertaa, kun mä itseäni googlaan. Yleensä teen sitä silloin, kun on ollut vaikka TV-veto tai mä oon antanut jonkun haastattelun, mä käytän tästä lukea niitä. Tai silleen, kun mä tiedän, että siellä ehkä on jotain. Nyt kun alkaa miettiin, siis salaa joku melkein 10 vuotta, ehkä vähän alle. Mä oon viettänyt aikaa internetissä. Kaikki varmaan tietää sanonut, että mitä laitat internettiin, se ei poistu sieltä koskaan. Eli tuolta voi löytyä silleen ihan mitä vaan. Okei, lähdetään liikkeelle ihan perinteisesti. Eli kirjoitetaan vaan Tuure. Haa, kato, sieltä tuli heti. Tuure Boelius Ferrari, Tuure Boelius ikä, Tuure Boelius tulot, keikat, pituus. Lähdetään kuitenkin liikenteeseen ihan pelkästään tuosta Tuure Boelius ja katsotaan mitä täältä löytyy. Okei, Wikipedia, se kiinnostaa, koska tähän luonnollisesti kuka vaan voi kirjoittaa. Älkää menkö sotkemaan sitä, please. On suomalainen YouTube-tai laulajan näyttelijä, hänen YouTube-kanavallaan on yli 150 000 tilaajaa. Tarkalleen ottaen ainakin melkein 157 000. Kiitos aivan kaikille, jotka on tilannut. Se on kiva. Ura. Tuore Boelius on levityssä. Onks se jee. Oi! Onks eikö se hävetä biisissä tehty oma? On! Täällähän on oma Wikipedia sivu tälle. Okei, tykkään näistä listasijoituksista. Suomen virallinen singlelista. Ykkönen. Suomen striimutuimmat. Ykkönen. Toi oli ihan siistii. Tää on ehkä silleen paras juttu, mitä musta on koskaan kirjoitettu. Tuure Boelius 18 on yksi Suomen vihatuimmista ihmisistä. Okei, nyt löytyy eniten vihastusta tai kiukustusta, onpa tyhmä sana. Aiheuttavat Juha Sipilä, Antti Rinne, Jussi Halla-aho, Donald Trump, Laura Huhtasaari, Tuomas Embuske, Tuure Boelius, Vappu Pimi, Aku Hirviniemi ja Roope Savinen. Hienossa seurassa olen! Ei haittaa yhtään olla Suomen vihatuimpia tyyppiä joukossa, jos siellä on Vappu Pimiäkin, hän on ihana. Ehdottomasti eniten jännittää toi kuvahaku. Mä en tiedä, pitäisikö nyt vaan tietysti vetää laastari pois. Kerran se vaan kirvasi. Oh my god. Vitsi, täällä on paljon kuvia. Mikä tää on? Tuure Boelius Wikipedia. Mitä? Tuure Boelius on Suomen menestyneen homoikoni sekä tubettaja. Tuure Boelius on lyhyellä urallaan myös napannut parhaimman Pepsodent-mallin tittelin syrjäyttäen sosiopaattisen ministeri Alexander Stubbin. Ura! Tuure aloitti turhanpäiväisten videoiden lataamisen YouTube-verkkopalveluun noin 2 vuotta sitten. Väärin, sit on kauemmin. Täällä on jotain lainauksia. Saan panopyyntöjä. Tuure. Ja pippelikuvia. Rehellinen Tuure. Pidän itsetyydytystä ihan normaalina asiana ja olen sitä itsekin tehnyt. Alluminen mopoauto ajettiin Poriin. Mä en oo muuten, no mä ehkä noinkin sanonut, mutta alluminen mopoauto, miten se jatkuu? Kommentoi alas. Oikein vastanneiden kesken arvotaan keksi. Tuure Boelius esiintyi paljastavassa asussa. Kuvat. No onks toi nyt mukaan jotenkin niin paljastava? Vähän näkyy vatsaa ja reittä. Okei, tohon tuli nyt tommonen aiheeseen liittyvät haut kohta ja siinä on toi Tuure Boelius Ferrari, joten käydään nyt tsekkaamassa sekin. Ylilauta. Ketä muu haluis ajaa Ferrariin? Musta tuntuu, että Tuure on feikki homo, joka panee vitusti... No joo. Täällä on hei tämmönen toinenkin autojuttu. Tuure Boelius autokaupoilla haaveili ökyautosta. Kuva. Itse asiassa tää kyseinen Porsche oli se auto, mikä on Tytöt tykkään musiikkivideolla. Mutta mä oon myös ostanut itselleni uuden auton. Ei oo Ferrari, ei oo Porsche. Haluaisitteko te nähdä siitä jotain videoa, esittelyä, yömäs? Paina like tälle videolle, jos haluaisit. Latekseja ja Ferrareita. Tuure on selvästi kiinnostunut ökyautoista. Heinäkuussa hän julkaisi Instagram-tilillään kuvan, jossa punaisen latekseja on pukeutunut laulaja poseerasi punaisen Ferrarin konepellillä. Mä oon sitä mieltä, että tää on ehkä yksi mun Instagramin siis hienoimpia kuvia. Musta on niin upea. Mitäs tää ehdottaa? Ikä, keikat, pituus, seiska, sisko. Kuin kaksi marjaa. Tuure Boelius julkaisi
ruisrukissa harvinaisen yhteiskuvan siskonsa kanssa. Oot mulle maailman tärkein. Mä en tiedä, minkä takia tossa tehtiin tommonen harvinainen yhteiskuva. Musta me julkaistaan kyllä aika paljon yhteiskuvia sanankaan. Hei, tää on tää Iltalehden video, missä Alma vaan yhtäkkiä tulee tähän haastatteluun ja syrjäyttää mut. Vitsi, toi mun asu oli upea. Lähdössä jo pois, Alma tuli. Turboelius. Laitetaan A. Auto, armeija. Mitäköhän puhutaan mun armeijasta? Täytti just 18, niin oliko tuurenoiden vasta aloittaneiden joukossa? Eikös homot yleensä hae vapautusta ja saa myös? Eihän tuolla ihan poikaraukka tule armeijaa kestämään. Kyllä hänellä kuntoa on, mutta ei seksuaalisen suuntautumisensa vuoksi joudu armeijaan. Mullahan on ihan siis kutsunnat tänä vuonna. Oisko ollut joskus marraskuussa. En ole vielä oikeastaan ajatellut ollenkaan, mitä ton armeijan suhteen teen. Tuure Boelius B. Biisit boikotti. Tuure Boelius boikotti, tämä kiinnostaa. Pride-viikon puistojolla pääsin, ja Tuure Boelius kommentoi keikkansa boikotointia. Tää taisi olla Joensuussa, joku Joensuun suven avaus, missä joku kunnallispolitiikko tai jotain oli sitä mieltä, että mä en ole oikea esiintyjä sinne oman seksuaalisen suuntautumiseni takia. En ihan hirveästi tätä asiaa mitenkään kai ole kommentoinut. Tai ilmeisesti on, kun siitä joku juttu täällä on. Kyllä vähän kirosin siinä kohtaa. Mut enemmän se kertoo ehkä niinku ihmisistä muista kuin minusta. Siellä mä joka tapauksessa esiinnyin lähes 15 000 ihmiselle, että Tuure Boelius, poikaystävä. Tuure Boelius järkyttyi. Tää ei kyllä liity poikaystävään millään tavalla, mutta Tuure Boelius järkyttyi portsarin kysymyksestä baarin ovella. Todella epäsopivaa. Niin, mut kysyttiin, että onks mä tyttö vai poika. Siis mä olin vähän silleen, että miksi toi on silleen relevantti kysymys joltain baarin pokelta. Lastensuojelu teki tarkastuksen Tuure Boeliuksen kotiin. Tapaaminen kesti ehkä 7 minuuttia. Joo, silloin kun mut valittiin vuoden homoksi, niin tosiaan lastensuojelu teki pistoksen tämmösen tulemisen. Miten sanotaan? No tulivat meille kotiin tsekkaamaan, että kaikki on hyvin. Se oli naurettavaa. Tuure Boelius. Euroviisut, vitsi, mitä sieltä löytyy? Joo, tää oli niin hauska juttu. Mä muistan, mä olin kipeänä himassa. Ja sitten yhtäkkiä mulla alkaa satelee ihan sikan viestiä, friendit laittaa. Mun porukatkin soittaa mulle. Koska Iltalehti ja varmaan Iltasanomat ja 70 kaikki uutisoi, että Tuure Boeliuksen huutaan edustavan Suomea Euroviisoissa. Ei mut niin, ei kun tää on tää levyyhtiön pomolta spontaan reaktio. Ha ha ha. Ja niin varmasti. Se poika ei Suomea edustava. Edustamme joskus. Niin kuin mä oon luvannut. Tubettaja Tuure Boelius vietiin ambulanssilla Antti Tuiskun keikalta sairaalaan, pyörtyi lavan viereen. Toi oli crazy juttu kyllä. Mä olin siis lämpäämässä edelliskeväänä Antti Tuiskun Hartwall Arena keikkaa. Mä olin kipeänä silloin, mutta mua ei kyllä mikään pidätellyt sinne lavalle menemästä. Se ei ollut ehkä maailman turvallisinta. Paljon tässä on kaikkea kyllä ehtinyt tapahtua, ihan crazy juttuja. Tänään TV:ssä Tuure Boelius imitoi Tarja Halosta. Siis en tiedä, olenko koskaan teille täällä YouTubessa tätä taitoa esitellyt. Hyvät känseläiset, mietitöyjäme. Hyvät edet kaikki kovasti toivotaan tervetulleeksi tänne Tuure Boeliuksen YouTube-kanavalle. Tuure ei ole täällä. Vai onko? Tuure Boelius joutui liikkumaan ruisrokissa vartijoiden kanssa. Toisen festivaalin jätti kokonaan väliin. Kun mä liikuin siellä niinku normipuolella, niin jengi vaan juoksi mua päin. Ja jotenkin se oli ihan saatanan ahdistavaa. Musta sille ihana nähdä teit kaikki. Te olette ihania ja mulle tärkeitä. Mutta mä toivon, että kun tuolla niinku julkisilla paikoilla tuutte moikkaamaan, niin älkää silleen tulko vaikeusta tai selän takaa yhtäkkiä. Koska se on ahdistavaa. Mulla tulee siitä enemmän vaan semmonen niinku pakokauhu. Oh my god, me ollaan unohdettu kaikista tärkein. Tuure Boelius. Vauva.fi. Okei, tää on jännä. Naiset, onko Tuure Boelius teistä söpö seksuaalisella tavalla? Ei todellakaan. Tuure on söpö oravamaisella, koiranpentumaisella, vauvamaisella tavalla. Ei herätä minkäänlaista seksuaalisia tuntemuksia, mutta söpö kyllä on. Ja uskomattoman rohkea ja lahjakas nuori. Äidillisiä tunteita voisi herättää, jos paremmin tuntisi. Ei, pikkupoika. Äidillisiä tunteita enemmänkin.
Sehän on käytännössä lapsi vielä, eli ei todellakaan. Niin, no siis tämähän on vuonna 2018, että mä oon ollut vielä 17-vuotias. Toki nyt ollessani 18-vuotias on tapahtunut paljon. Minusta on tullut seksikäs, kuuma, naisten mies. Hyvä valehtelema. Nonni, eiköhän laiteta pillit pussiin. Tässä on ne kaikki googlaukset tällä kertaa. Paina peukut ylös, jos tykkäsit videosta. Meitsi on niin mediaseksikäs ja kiinnostava artisti ja tubettaja, että juttuja varmasti tullaan tuolla netissä meitsistä vielä myöhemminkin kirjoittamaan. Eli voitais googlailla toistekin, jos haluatte. Älä sano joo, kun mä en kuule. Tykkää tästä videosta. Se toimii kaikista parhaiten. Tilaa meitsin kanava. Toivo ehkä kommenteissa jotain video, minkä sä haluisit nähdä. Seuraa mua Instagramissa. Ja tuun mestoille seuraavan kerran, kun mä julkaisen uuden video. Näen silloin. Moi moi!